Sitten minun täytyy kertoa teille, kuulkaa, tarina, joka minulle sattui viime kesänä. Meillä oli tullut erinomaisen hyvä omenasato tontilta ja minä olin sitten tehnyt siitä hyvää kotiviiniä. Ja kun se oli siellä sitten vuoden päivät kellarissa puksutellut, minä totesin, että sehän on erinomainen aine. Ja niin minä sitä kävin maistelemassa siellä väliin, otin jo aamullakin pienet. No tästä oli tietysti seurauksena se, että vaimo hermostui pahan kerran. Hän sanoi, että se on lopetettava tuo ryyppääminen. Tuollainen peli ei meillä vetele. Jos et sinä sitä lopeta, niin minä otan avioeron. Menet nyt kellariin ja kaadat sen viinin maahan. Se on ainoa keino. No, minä lupasin tehdä, vaikka se kuinka harmitti. Minä menin kellariin ja siellä ne olivat kaikki. 18 pulloa viiniä. Nätisti hyllyllä. 18 pulloa vielä jäljellä. Hyvin korkattua. No, minä vedin korkin yhdestä pullosta ja kaadoin viinin viemäriin, paitsi yhtä lasia, jonka minä join. Sitten minä vedin korkin toisesta pullosta ja kaadoin viinin viemäriin, paitsi yhden lasin, jonka join. No, sitten minä vedin korkin kolmannesta pullosta ja kaadoin viinin viemäriin, jonka join. Sitten minä vedin korkin neljännestä viemäristä ja kaadoin pullon lasiin, jonka join. Sitten minä vedin pullon seuraavasta korkista ja join yhden viemäriin ja kaadoin loput lasiin. Sitten mä vedin viemärin seuraavasta lasista ja kaadoin korkin lasiin. Ja sitten mä vedin viemärin lasilla ja kaadoin viinin lasiin ja join. Ja kun kaikki oli tyhjänä, minä tuin taloa kädellä ja laskin toisella kädellä korkit ja pullot ja niistä tuli 29. Ja kun talo meni ohitse, niin mä laskin ne vielä uudestaan ja lopuksi minulla oli kaikki talot yhdessä pullonsa, jonka mä join. Ja minä olen yhtä viinissä siitä humalasta, vaikka se ehkä vähän näyttää. Ei me ole huoleksikaan pumalassan aika väitään. Minä innetutseni niin merkilliseksi, eikä mä tiedä kuka mä olen ja mitä juopuneen minä seisun tässä, sitä kauemmaksi minä tulen.